Samuun. Se Samuun. Silloin se. Niin, ja se Innasen Samuun. Sitä. Joo, se muutti jonnekin. Ankoon. Kuka sen piti? Se Miina Rasmus oli. Ei se ollut. Ei ollut. Eihän se täällä asunut. Ei se Vareen. Oli Vareen. Ei se samainen Miina Rasmus ollut kyllä Suomessa asumassa. Niin. Niin sen jälkeen. Maailma. Kyllä niin tässä on muistettu oppikirjasta. Hei, minulla on salmi. Nyt missäs teille se on? On se jotain muuta. Muistatko silloin, kun yritettiin kustannusuunnitella häntä? Onko sen hänelle kasvanut kova? Mitä? Anteeksi. Tää meni. Mistä kohtaa? Korvan takkaa. Niinkin on pikkuhiljaa ruvennut oikeistua takaisin entiseen. Kestänyt paljon kauemmin. Siinä vielä loppuelämä. Ei vieläkään ole tehty koulutakkaa silleen lentämään. Siihen pian käsitin silloin jo keväällä. Ei ollut vaan menoistuta. Mitäs käänne se on tyttö? Peppi on 6 kuukautta ja 6,5. Se on ihana, se on Minni Hiiren ritsa. Se on ihana. Ja silmät on puolipäät. Ja siis kaikki tällaiset. Niin ihan paikkaa sitä. Hyvällä tavalla musta suhtaan, että se vaan tulee siihen yhtä aikaa siihen hellimään. Niin. Ei mitenkään, että se tönisi tai olisi naama väärinpäin tai kiukuttelisi tai mitään sellaista. Ei se hirmu hyvin hyväksyä, että vaatii vähän. Niin on Heikossa. Isoveljessä on siitä kauheasti puhuttu, että se niinku motivoituisi olemaan semmoinen enemmän. Että se on niinku mallina ja opettaa vettiä ja pankin kautta. On niin. Olisiko kaveripiirin kautta sitten? Onko se nuorena asuus Savonlinnassa? Ei, siis en ole sitä. Okei, en yhtään liistä. Olisiko ne sitten ollut samalla luokalla joskus tai en tiedä. Semmoinen ilme, että itse pyysit rapiin. Ihan semmoinen ilme, että no taas. Ilme oli semmoinen, että mitä hemmettiä. Siinä on semmoinen hortautuudesta varsin.
pistänyt tän pyörän pohjasta. Oliko Clark? En näe. Alaspäin. Ei se paikalla. Keikukseen sulle. Siis mä kyllähän se keikukseen, että nyt ihan pitää ottaa vastaan. Se on se idea siinä, että ollaan niinku se satulatuoli. Mitä tuo lyhennys tarkoittaa? Mitä tuo tarkoittaa tuo lyhennys? Saa aloittaa sitä. Joo, terapia. Joo. Se oli vaan reeniä tuo. Minä olin nyt paljon aloittanut. Niin täsmällisesti yritti tehdä. Nyt se aloittaa. Niin, mutta sen verran tuli kyllä, että Saksassa se aloittaa. Laittoi, että se on ollut siinä laulapäivän yhteydessä. Niin, että Risto on nyt Saksassa. Se on nyt kesällä siellä. Niin. No on täällä. Se sanoo, että katsotaan nyt, että tuleeko se kotiin vai myydään. Minne? Kun se on nyt siellä, no onhan se niinku hyvä laji sekin se ekeros, mutta se olisi vielä hienoa kuin siinä koulutuksessa, että Laura on se ekeros, niin totta kai se vie sen siellä. Mutta minulla ei ole kyllä tolleen mahdollisuus viedolta huipulle sinne, niin kyllä siinä on osoittaa. Tai siis 2 osoitetta. Mietitään Markoista siinä. Eikä se haista. Mietitään Markoista. Tosin en ole nähnyt. Keskustelun kotona. Ei kuulu. Mitä näkyy niin pahalta? Tai pahalta ja pahalta, mutta kehityskelpoinen sanotaan. Niin kuin sinulle sanotaan aina. Kehityskelpoinen keskivälillä. Potentiaa. Niin. Se jäi kallista paljon, kun se katsoo. Se kyllä tykkäsi tästä. Mutta sitten näkee, että ravissa on joku voimaa, mutta joku päivä. Siihen tulee vielä se hidas liitovaihe. Kun se saa sen voiman ja kokemuksen, sitten se oli vähän yllättynyt siinä. Mutta sitten kun sanoin hänelle, tai hän sanoi siitä iästä, niin sanoi, että se on 8-vuotiaaksi asti ollut aika lailla tekemättä. Niin sanoi, että käyttämättömiä kilometrejä kyllä on tehnyt kuinka paljon. Se oli sitä mieltä, että kai se kannattaa kirjaa se kirja. Se on toisaalta hyvä, että se ei ole sitä sen keskittymistä niin häirinyt, että vaikka se välillä tuolla vähän valittaessa se ei ole kaikkea. Mutta se, että sehän on hyvin siitä mennessä viimeä, ja joku laitoinen, se on nyt se helpommaksi, niin reikkaan jälkeen. Se on niin että sitten sitä hiihtää. Se on edessä sitten sitä se hyppäämään, että mitä se sitten on laittaa. Niin, se on aika tärkeää. Tai pitää uudestaan laittaa ammattilaiselle ja löytyy itse sitä, että ammattilainen tekee siihen sen liitovaiheen ja ottaa sille hyvälle. Se on teidän pitämistä. Lähtöminitykseen perusteella on siitä linjasta. Ja tämän puoleltahan se on sitten eri. Ja sitten kun se on kuitenkin kevyinen, jos käytetään niin, se kevyinen. Se vaikka sen kaulan on liikkumaan alhaalla, niin se nostaa sen huutaan. Ja sitten liittyy, että jos se ruunaat vielä sitten hävittää, niin se on irti toisaalta niin kuin se kotona kahvatun toisaalta.
Niin,